Terve! Minä olen Erno Lehto Inno4 Finland Oy:stä ja kerron nyt hieman kunnan metsästrategiasta ja siihen liittyvästä prosessista. Tämä esitys on pohjustusta 10.1. järjestettävälle asukastilaisuudelle kunnantalolla. Ja tästä metsästrategiasta, mikä on nyt parhaillaan nähtävillä, voi antaa palautetta 19.1. asti. Käy hieman läpi, että miten tähän strategiaversioon on päädytty sekä sitten sen sisältöä pääpiirteissään. Ja tätä työtähän varten perustettiin kunnan virkahenkilöistä ohjausryhmä noin vajaa 2 vuotta sitten ja edellinen strategiahan oli vuodelta 2005 ja nyt nähtiin selkeästi, että on aika asioita päivittää. Tämän nähtävillä olon jälkeen tämä strategia otetaan uudelleen käsittelyyn, ohjausryhmä sitä muokkaa, jonka jälkeen sitten yhdyskuntatekniikan lautakunta käsittelee strategiaa ja tämän jälkeen se menee kunnanhallituksen käsittelyyn ja lopulta kunnanvaltuuston hyväksyttäväksi. Tärkein syy strategian päivittämiselle on uudet tunnistetut haasteet toimintaympäristössä. Tärkein muutosajuri on ilman muuta ilmastonmuutos ja siihen liittyvät toimet, joihin kunta on sitoutunut hyvin laajasti myös muualla toiminnassaan. Ja nämä tavoitteet haluttiin osaksi myös metsänhoitoa. Kuntahan omistaa noin 2,5 hehtaaria metsäisiä ympäristöjä ja aika lailla tasamäärin tästä noin 1100 hehtaaria on suojelu- ja arvokohteita ja noin 1100 hehtaaria varsinaisen metsänhoidon piirissä. Ja lähes kauttaaltaan tämä pinta-ala on virkistys- ja ulkoilumetsää ja talousmetsää on ainoastaan reilu 100 hehtaaria. Ja alueelle tyypillisesti myös kallio- ja kitumaita on melko paljon. Tämän strategian päivittämistä varten järjestettiin kysely asukkaille ja metsiä käyttäville verkkokyselynä. Ja se sisälsi tämmöisen lomakeosion, karttaosion sekä avoimia vastauskohtia. Ja erityyppisiä vastauksia saatiin noin 450 kappaletta ja näissä kaikissa painottui hyvin voimakkaasti virkistys- ja liikunnan käyttö. Ja vastaajista suuri osa teki ulkoilua kunnan metsissä noin 2-3 kertaa viikossa. Veikkolalaisten tai siellä liikkuvien osuus painottui merkittävästi, eli noin puolet vastauksia tuli sieltä. Ja nämä vastausprosentit oli aika tyypillisiä isommissa kaupungeissa tehdyille samantyyppisille kyselyille. No, jotta me olisi saatu jotain käsitystä siitä vastauksista ja muutostarpeista, niin nämä jaettiin tarkastelua varten nämä vastaukset 5 ryhmään ja pyrittiin sitten myös nämä avoimet vastaukset saamaan näiden ryhmien sisään. Ja näitä ryhmiä oli tämmöinen monimuotoisuusvirkistys, vähemmän hakkuita ryhmä, sitten puhtaasti vähennetyt hakkuut, hiilinielu, metsien talouskäyttö edellä ja toisaalta sitten tämmöinen lähimetsiä huomioiva metsänhoito. Ja näistä korostui 2 ryhmää, eli selkeästi virkistyskäyttö näkyi kautta linjan, eli lähimetsiä tahdottiin hoitaa paremmin, ne oli arvokkaaksi koettuja ja toisaalta sitten myös monimuotoisuus ja virkistyskäyttö, vähemmän hakkuita
vastausryhmä oli selkeässä enemmistössä tässä kyselyn vastauksessa. Näiden saatujen vastausten sekä tietysti virkahenkilöiden työn kautta pyrittiin määrittämään tälle strategialle selkeät päämäärät, mihinkä pyritään ja millä voidaan sitten tähän muuttuneeseen tilanteeseen vastata. Näitä päämääriä tunnistettiin yhteensä 6 kappaletta ja näillä on myös omat mittarit, joilla pyritään sitten jatkossa systemaattisesti seuraamaan, kuinka nämä tavoitteet toteutuu ja kuinka näihin sitoumuksiin ollaan sitten pystytty vastaamaan. Näiden päämäärien mittareista tärkeimpänä on hiilitaseasioiden nostaminen osaksi sitä seurantatyötä. Toisaalta sitten myös suojelualueille on jatkossa halu paremmin seurata, mitä tavoitteita niillä on ja miten voitaisiin luontoarvoja parhaalla tavalla tukea. Toisaalta semmoinen asia, mikä nousi kyselyssä esiin, on tiedottaminen ja asukastyytyväisyyden seuranta, ja siihen pyritään jatkossa kyselyllä vastaamaan. Hyvin paljon käytetään aikaa myös metsänhoidon seurantaan, eli tämän talouden, metsien kasvun ja hakkuiden osalta. Ne muodostaa ison osan tätä mittaristopalettia, mitä jatkossa käytetään. Tämä strategia on jaettu 2 osaan. Tämän varsinaisen strategiaosan lisäksi on täydentävä liiteosa, missä on tarkemmin määritetty kulloisenkin ajan hetkeen soveltuvia keinoja toteuttaa strategialinjauksia. Ja näillä liitteen asioilla on pyritty huomioimaan hyvin moninainen joukko erilaisia tilanteita. Ja esimerkiksi viheralueiden kunnossapitoluokitus päivittyy määrävälein ollen nykyisin vuodelta 2020 ja toisaalta sitten kuntakaavoituksen myötä ja uusia metsätiloja hankkimalla myös muuttuu ja laajenee, niin näihin tilanteisiin pitää myös metsähoidolla pystyä asioita käsittelemään ja toisaalta sitten ilmastonmuutos näkyy voimakkaasti metsissä ja tuoda vieraslajeja tai heikentäen kuusia aiheuttaen metsätuhoja, niin tämän tyyppisiin tilanteisiin voidaan sitten liitteisiin tarkentaa sitä, että miten metsässä toimitaan. Ja muun muassa jatkossa nämä määrälliset hoitotavoitteet niin asetetaan suunnitelman kausittain, eikä niitä lukita yhteen tiettyyn tasoon pysyvästi. Tässä lyhyesti strategiasta. Tule kuulemaan lisää 10.1. kunnantalolle kello 18. Siellä pääset kuuleen strategiasta, esittämään kysymyksiä ja keskustelemaan. Ja muista, että palaute tähän liittyen pitää antaa 19.1. mennessä. Kiitos.